Tekoäly sen takia, että Suomessa on erinomaista osaamista. Suomessa on datavarantoja, jotka on erittäin mielenkiintoisia. Ja tekoäly on mahdollisuus erityisesti suomalaisille yrityksille juuri nyt. Monessa maailman kolkassa tällä hetkellä hiotaan strategioita ja tehdään suunnitelmia, että millä tavalla noustaan tekoälyn suurvallaksi. Ja Suomi voi olla erittäin hyvin siinä joukossa voittajana. Kaikkein ensimmäiseksi työryhmän työ näkyy varmaankin kahdella taholla. Yrityksissä, heidän omina tekemisinään, heidän mahdollisuuksien realisoinnin kautta, verkostoissa ja sitten tietenkin myös meidän kaikkien kansalaisten keskustelussa siitä, että mitä tämä tarkoittaa meillä, millaisia mahdollisuuksia aukeaa ja esimerkiksi miten työelämä tulee kehittymään tulevaisuudessa. Seuraavassa vaiheessa on tärkeää, että kaikki tulevat keskusteluun mukaan. Me ollaan siinä vaiheessa, että niitä toteuttamiskelpoisia ajatuksia ei synny pelkästään kabineteissa eikä työryhmissä, vaan me tarvitaan siihen kaikki yritykset mukaan, me tarvitaan siihen tutkijat mukaan, me tarvitaan siihen kansalaiset mukaan pohtimaan, että millainen tekoälyajan Suomi on ja millaisia valmiuksia me tarvitaan, että tekoäly pystyy meitä kaikkia hyödyttämään. Seuraavassa vaiheessa niin on aika tarttua siihen yhteiseen keskusteluun ja lähteä määrittämään sellaista tulevaisuutta, jota me yhdessä halutaan.